Oh, and Kate Bishop. Do not get in my way again. Kate kertoo äidilleen Jackin yhteydestä verkkarimafiaan. Tämän jälkeen mennessään asunnolleen hän kohtaa Jelena Belovan, joka kertoo olevansa Clintin hengen perässä. Clint taas sopii tapaamisen Maijan kanssa. Eleanor soittaa poliisit Jackin perään, mutta kaikki ei taida olla niin yksinkertaista kuin miltä näyttää. Heti alkuun Florence Pugh, aivan loistavaa. Pugh totta kai hurmasi jo aiemmin tänä vuonna Jelenan roolissa Black Widow-elokuvassa, mutta silti hän tuntuu edelleen aivan ihastuttavan uudelta tuulahdukselta. Heti tullessaan ruudulle hän ottaa komennon. On aivan uskomatonta, miten sen jälkeen kun ollaan 4 viikkoa ihasteltu Hailee Steinfeldin karismaa, Pugh tulee ja vie kaiken huomion heidän yhteisissä kohtauksissaan. Pugh'n työ paksun venäläisaksentin kanssa on todella saamatonta ja replikkien ilmaisu sulavaa. Hänen kykynsä hypätä tunteesta toiseen on ilmiömäinen. Pugh'n ja Steinfeldin jakama kohtaus saattoi myös olla koko sarjan tähän mennessä hauskin. Jelenan tapa pitää uhkaava tilanne rentona omalla tavallaan osoittaa hänen luovan uhan. Ei ole ihme, että Kate samantien uskoo häntä, kun Black Widow sanoo, että olisi voinut tappaa Katein heti tämän astuessa sisään. Pugh'n tapa ilmaista Jelenan ajatuksia on niin omalaatuisella tavalla hauska, etten osaa sitä edes sanoin kuvata. Tavallaan hänen repliikkinsä tuntuvat tanssahtelevan ulos hahmon suusta magneettisella voimalla. Arvostan myös tapaa, jolla jakso kuvaa Blipin Jelenan perspektiivistä. On todella hauska nähdä, miten hänen silmissään hän itse pysyy paikallaan ja maailma hänen ympärillään on se, mikä muuttui. Samalla nähtiin myös, että hän vietti Black Widow-elokuvassa elokuvan jälkeiset ajat vapauttamassa muita tovereitaan aivopesusta. Ja tullessaan takaisin Blipistä, hänen vanha toverinsa tarjosi hänelle kontakteja, joiden avulla ryhtyä palkkatappajaksi. Voisi hyvin kuvitella tämän johtaneen Black Widow-leffan lopussa nähdyn Valentinan tapaamiseen. Jaksossa koetaan myös suuria tunteita Katein, Clintin ja jopa Maijan silmin. Kate heti jakson alussa kohtaa äitinsä pettyneenä. Aina niin itsevarma sankarimme on murtunut pieneksi äidin tytöksi, saatuaan pakit sankariltaan. Vaikka Pugh veikin huomion suurimmassa osassa jaksossa, ei Steinfeldinkään suoritusta voi olla kehumatta. Tapa, jolla hän murtuu, on todella koskettavaa. Hänen särkyneen sydämensä palaset tuntuvat todella painavilta aina kotikatsomossa asti. Jeremy Renner taas tuo Clinttiin samaan aikaan väsyneen isän ja ystävänsä menettäneen miehen energiaa. Harva kohtaus on MCU:ssa yhtä samaisuttava kuin hetki, jossa hän romahtaa Grillsin sohvalle ja rapsuttaa pizzakoiraa väsyneenä. Tämän jälkeen todistamme hänen vapisemassa Avengersien ensikohtaamisen muistomerkillä puhumassa Natashalle. Rakastan sitä, miten Natashan varjo painaa koko sarjan yllä. Se saa hänen menetyksensä tuntumaan todelliselta, aivan kuten Spider-Man Far From Home teki Iron Manin menetykselle. Ja Renner antaa katsojien tuntea sen kaiken. Lisäksi on jälleen nostettava hattua Alakva Coxille, joka esittää Maijaa. On aivan uskomatonta, että hänen ainoa kokemuksensa näyttelijänä ennen tätä oli vain koulunäytelmä. Cox esittää samanlaista tunteiden kirjoa kasvoilleen kuin sarjan veteraaninäyttelijätkin. Kun hän kohtaa Clintin ja tämä sanoo Maijan pomon olevan syypää Maijan isän kuolemaan, on manifestoituu epäilys Coxissa upealla tavalla. Jokainen hänen kohtauksensa imee sisänsä upealla tavalla, ja on aivan mahtavaa, että hahmo tulee saamaan oman sarjansa tulevaisuudessa. Clint ja Maija saavat myös omat toimintakohtauksensa. Fanit, jotka pitävät Avengers Endgameissa nähtyä Ronin kohtausta liian vähäisenä, saavat nyt todistaa Clintin tässä asussa täysissä voimissaan. Koreografia jälleen todistaa vauhdikasta ja selkeää, todistaen ohjaajatiimi Bertin ansaitsevan itselleen kokonaisen MCU-elokuvan. Lisäksi yksityiskohtana rakastin, miten Maija käytti jalkaproteesiaan hyväksi taistelussa. Sen avulla hän pystyi torjumaan Roninin miekan iskuja todella tyylikkäällä tavalla. En muista mainitsinko asiaa missään arvosteluvideossani, mutta Jack Duquesne on tuntunut koko ajan liian ilmiselvältä pahikselta. Tony Daltonin vahva performanssi saa niin usein hänen repliikkinsä kuulostavan sarkastisilta, mutta nyt kun hänet pidätettiin sarjasta, tuntuu entistä enemmän, että hän on pelkkä red herring, eli harhautus katsojille. Ja katso, jakson lopussa näemmekin, että Jelenan palkkasi Clintin perään Eleanor. Jelena lähettää Katelle valokuvan, jossa näemme itse Kingpin Wilson Fiskin. Fiskin rooliin palaa Netflixin Daredevil-sarjasta tuttu Vincent D'Onofrio. Tämä on todella riemustuttavaa, sillä kyseessä oli todella ilmiömäinen performanssi ikonisena sarjakuvahahmona.
Se, miten paljon, jos ollenkaan, Daredevil-sarjan tapahtumat huomioidaan, jää toki nähtäväksi. Mutta tässä vaiheessa olen vain todella innoissani hahmon ja näyttelijän tuomasta potentiaalista. Lisäksi potentiaalista draamaa on ilmassa, kun katsojille melko lailla kerrotaan, että Ronini Maijan isän perään usutti Maijan kakkosena toimiva Kasi. Fra Fien roolisoituksesta en ole paljon puhunut, mutta pitää nyt vielä mainita, että hän on toiminut oivana vastanäyttelijänä Coxille. Kaksikon kemiasta paistaa todella hyvin hahmojen historia, ja nyt kun heidän välilleen on laitettu epäilys, diilataan räjähdysherkän materiaalin kanssa. Kasin ilmeistä jakson lopussa paistoi syyllisyys, kiitos Feen upean herkän suorituksen. Hawkeye-sarja on jäljellä tämän jälkeen enää yksi jakso, ellei sarja saa toista kautta. Olen todella utelias siitä, miten homma saadaan takaisin pakettiin. Toki jakso sai hyvin tehokkaasti tuotua Katen ja Clintin takaisin yhteen. Maijaan on laitettu epäilys hänen pomoaan kohtaan ja Jelena on tulossa Clintin perään. Kaikkien näiden yhteydenotosta tulee varmasti todella herkullinen tapahtuma. Kaiken kaikkiaan Hawkeye-jakso 5, Ronin, oli erinomainen tunti televisiota. Se on samaan aikaan hulvattoman hauska ja sydäntä särkevä. En malta odottaa, mitä ensi viikon finaalissa tapahtuu. En myöskään malta odottaa teidän positiivisia ja rohkaisevia kommentteja. Mitkä fiilikset tästä jaksosta? Saako Ville Sedän paluu teidätkin iloiseksi? Kerro, kunhan olet ensin painanut peukkua ja tilannut kanavan. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.